David Flamingo video करने वाले हो लेती है joo. Huomenta ja vähän kostea. Joo, mä ajattelin tässä, kun mä nyt heräsin tässä aika aikaisin ja en saanut unta, niin ajattelin, että ihan turhaa tätä aamua mennä tuhlaamaan siinä sisällä makoen, niin päätinpä lähteä sitten kävelylle. Joku pari kilsaa nyt. Kun tänään on sadetta luvattu. Niin sadetta luvattu. Niin on sitten hyvä päästä nyt, kun ei välttämättä päivällä sitten pääsis kummiskaan. Niin hyvä nyt mennä. Joo, mutta jatko taas vaikka tuosta kohta sit kentältä, tai sitten ei siinä kenttää ole, mutta hiekka kumminkin. Ai niin, näitä mä en ole muuten kuvannutkaan vielä. Tää on just otettu uudet, se on aika hyvä. No kumminkin niin. Siinä oli kuu. Kuu oli siinä jo. Täyskuu pyörii siellä. Pyörii Huhkoa ja ajatuksi kyllä kulje paljon tähän aikaan aamusta, mutta joo. Joo. Tänne kuva taas toi kun on mullitettu toi piha. Niin sanotusti, jos vois sanoa näin. Mut joo, tää ei oo missään mielestään päivän niinku päävideo, vaan se päävideo on sitten tulossa tänään sitten myöhemmin, niin myöhemmin, niin Niin, mä luen, kun on väsynyt, kun ei ajatus yhtään kuule. Niin se tulee sitten silloin, kun se nyt tulee, ja näin se vaan menee. Ja tää on tämmöstä ajanviettoa, mitä mä voin tässä aamukävelyn ohella tehdä. Vähän kuvailla, että mitä on tullut tehty. Aika jännä. Hiekan alla asfalttia. Mitä kaikkea sä voit täältä löytääkään? Aika hyvä kysymys. Hieno tää pieni auringon kaje tai se tossa tuon noihin rakennuksiin päin. Joo, tossakin oli julkisivu remonttinen. Se on näyttäisi olevan melkein varmis. Joo. Ah, nyt tää porttikin onkin. Oho. Nyt mä näin yhden jännän asian. Tai siis jännää, mutta on aika hieno. Katsotaan, näkyykö se kameraa tuossa kohta. Katsotaan, jos näkyisi. Toi aamun kaje, tai se... Tai kajo, mitä sinne kuuluu, niin... Aika hieno näköinen. Katsotaan, saisiko siitä tuo kuva. Juu, eihän sekä nyt hyvää kuvaa tullut, mutta... Mut kumminkin ehkä mä nyt täällä keskittyy tähän kävelyyn enemmän. Tässä alkaa hakoteille mennä aika helposti. Avataan sitten siellä Hollinan laaksossa. Ja silloin mä voisin seuraavan kerran kuvata jotain pientä. Siis tähän.
menee seuraavaksi. Ai jääköhän tohon tolleen? Noin leveä, ei se nyt paha kaas. Siellä on nurmikko ollut, että luen. Ihan mielenkiintoista jos jäis. Joo. Joo, näyttää taas tuon tie. Mut näissä nää tämmöset kiertokulut voi muuttua aika usein. Katsotaas mikä tässä nyt. Tää on jännä paikka. Nyt mennään jäljestä. Joo, nyt on taas niinku vähän jännä. Jänskä. Siinä on joo. Tulevat kiskot, ratikka menee tästä sitten. Ja tästä sitten menee. Ja jees. Juu. Tästä sitten pääsee. No. Ihan mielenkiintoista on. Mielenkiintoista. Joo. Tämä oli sellainen pieni työmaan pätkä. Sorsia tepastelee. Joo, täytyy jatkaa tästä matkaa tonne. Tonne niin. Katsotaan jos joku asia putkahtais mieleen. Ja kyllä mä sijoitin jos näkyy jotain maisemaa, niin ainakin kuvailen. Ai niin. Täällä on taas nyt tähän, että mun pitää tänään katsoa henkien kätkemä. Kun mä oon se henkien kätkemä, niin mä oon sen niin kuin pitänyt katsoa. Mun monen otteeseen, mutta... Mutta nyt tuli sellainen hyvä sauma, kun on hyvin sadepäivä, sadeviikonloppu. Viikonloppu niin, sadeviikonloppu niin pääsee sitten sisällä olemaan. Ja ei se, että mä en osaa aurinkoisena viikonloppua olla sisällä. Mutta pääsee nyt, niin nyt ei ole mitään mahdollisuutta mennä ulos, jos sataa. Niin, eikä halukkaan. Niin. Pääsee sen katsomaan. Mä oon jo herkut on hankittu. On Pringles, sipsit, se vihreä ja sitten on puolikas fatsali sininen. Mä muistelen, että joskus kun koulussa katsottiin henkien kätkemä, niin mulla olisi ollut Pringlesin sipsiä, niin katsotaan nyt, jos saisi pienen nostalgian päälle. Joo, mutta... mitä kameraa käydä? Eikä... Joo.
Joten hyvä, että mä vähän niinku vähän reipaissa lähdenkin. Lähden nyt tähän aikaan kävelyllä vaikka tota noin ei jaksais, mutta mitä mä nyt siellä kotona oikeesti tekis. Myspäisin vaan ja kattelisin Discordia niin sanotusti. Jotain muutakin toki. Joo. Kiva toi pieni usva. Ja tommonen summu mikä näkyy. Niin. Näkyy, mutta ei ole muuta asiaa. Eli voisi laittaa tämän videon pauselle tällä hetkellä, mutta jatkaa sitten jossain vaiheessa. Mut joo, yhden asian mä voisin mainita, että on kiva viileä tai kylmä. Ei ole kylmä, mutta viileä. Kivan viileä on, että ihana kutittaa kättä. Mä näkin sen, että menee sen. Mut joo, on kiva viileä, kun niitä kesän lämmöistä ja helteistä siirtyy tällaiseen tota noin ihanaan viileyteen. Syksyn viileys. Tää sato. Melkein mä voin syksynkin haistaa jo tässä, mutta en ihan. Mun mielenkiin hyvin lähe. Kyllä alkaa syksyn fiilis, kun vuotaa aika nopea. Nythän me ollaan syksyssä virallisesti. Virallisesti ollaan syksyssä, joo. Ei ole paluuta enää, kesä on ohi, joo nyt. Se on sitten ensi vuonna sitten kesä, kun eka päivä, niin alkaa taas kesä, eli 9 kuukautta. Mie vittu muuta oikeesti. 9 kuukautta, en mä sit tajunnut, että sitä niin kauan kesä alkaa. Toki en kesä odotakaan vaan kevättä ja sen on voisi sanoa ehkä hyvällä tuolla 7 kuukautta. 7 kuukautta, että se iskee, niin nyt on sitten semmoinen 7 kuukautta syksyä ja talvea. No syksyä, että alkutalvea kestää se tammikuun puolen, tammikuun loppuun, mutta sitten on 2 kuukautta odottelua, voi morjensa. Se on kyllä rankkaa se odottelu. Se on niinku, sitä odottaa joka päivä, että ne lumet ja jäät sulaa, ainakin ne jäät. Mut ei ne sula. Me laitetaan tää video pauselle ja sit jatketaan jossain vaiheessa sitten. Mä en tiedä näkyykö se siihen, mutta pientä usvaa on. Aamuusvaa. Aamuusva on. Mutta on kyllä helvetin hyvä saa. Kyllä aamu. Tälle aamu saa kyllä aika kiva, että pitää useimminkin sitten useimminkin kun herää aikaisin. Nostaa niskasta ylös, lähtee ulos, näin se vaan. Nyt sitten kotiin suihkuja odottelee. Ihan mutasta. Mennään tien sivuun. Suihkuun kotiin ja odottelemaan, niin ja toki video editoimaan sitten. Mennään suihkuun nopeasti, niin se voi sitten suihkun aikana ihanasti latautua. Latautumista ei tarvi odotella. Ihanan näköinen on kyllä ilma. Ei voi muuta oikein sanoa. Joo, näitä kyllä klippejä katsoa vuosikymmenten päästä kyllä ihan mielenkiinnolla. Kun sä katsot, mitenköhän tääkin urakka on valmis. Että jos joku katsoo siellä 2040-luvulla tätä videoa, en tiedä, todennäköisesti ei, mutta mahdollisesti, niin eikö olekin jännästi muuttunut tää. Tai ei meillä ei kovin muuttunut, mutta kasvanut. Noin. Se on se oikea sana. Kasvanut.
Toivottavasti toi on jäljellä silloin. Sitä saa toivoa. Saa katsoa vielä mitä tarkalleen tähän laittelee, mutta jotain ne siihen laittelee varmasti. Onko sitten sama mitä otti pois, mutta en tiedä. No tonne pitäisi tulla isompikin puulimi. Joo, no kurkussa on vähän tätä limaa. Tai jotakin ainakin. Kipeen laittu. Joo varma. Oho, kato. Onks tossa tollanen? Onko sellaisia oikeesti olemassa vieläkin? On näemmä. Katotaas, että joo, sellainen sit tulee. Mä toivon tuohon väliin kasvatetaan puita, niin ei jäisi hirveä aukkoa. Ei jäisi hirveä aukkoa tuon kävelytien ja pyörätien ja sit tuon ratikan väliin. Niin ois se ihan jees. Tuohonkin pitäis kyllä pari puuta laittaa, että toi kun suojaantuu toi talo. Ei ole hyvät näkymät tällainen. Mun mielestä välttämättä. Toi kaidakki olisi ollut parempi, mutta se on hieno puukaide vaikka. Vaikka sellainen joo. Sielläkin puro. Puro lainehti. Mites se puro. Puro puroilee. Hyvin näyttää siellä puroilevan. Kyllä puro puroilee. Joo. Ihan kiva näköinen ne paikkakoi tolleen. Joku puukaan tuossa ihan helvetin surullista. Mutta näin. Joo, nyt täällä mennään. Tietä mitä mä oon kulkenut pienestä pitää mummolla. Ja sitten vähän nyt aikuisena sitten vamokseen. Että näin. Joo, en mä. Meikä keksi kyllä tähän mitään sanottavaa, mutta muuta kuin, että tän videon voisi ehkä lopettaa. Lopetella pois. Pois joo, niin hei hei ja hyvää päivää sitten, jos joku katsoo tän loppuun. Tosi hyvää päivää sulle. Tilatkaa Miikan video. 2